Moikka! Mä oon VMP Interiorista Katri ja me ollaan täällä Tampere-Tammelan apteekissa ja täällä on remontti just valmistunut. Mennään katsomaan, mitä apteekkari oli mieltä. No, mun mielestä tämä onnistui kokonaisuutena erittäin hyvin tämä remontti. Me saatiin paljon uusia kalusteita ja tilaa näille itsehoitolääkkeille ja saatiin valoa lisää ja vähän väriä ja oikein onnistunut kokonaisuus.